käy kotona, ota hammasharja, huomenna alkaa hoidot. Ja pieni ilman muistan, että mä mietin, että do or die. Mä olin saanut sen ajatuksen, että mä kuvaan, että mä dokumentoin sen sairaalan kiertueen. Mä tein niin kuin systeemi, jolla mä niin kuin vakuutan itseni, että mä kävelen sieltä ulos sit joku päivä. Mä otan kameran mukaan, teen päiväkirjaa, kirjoitin päiväkirjamerkintöjä ja oikeasti mä kuvasin sen ensimmäisen konsultoinnin sen lääkärin kanssa. Mä luon sitä materiaalia nyt tuolla laatikossa 40 tuntia. Sen nimi on Rappausta ja anemiaa. Ensimmäinen päivä, kun niitä sotareita ruvettiin antamaan, niin oli mielenkiintoinen ja koko se reissu oli kaiken kaikkiaan yksi mun elämäni käänteen tekevimpiä. 8 kuukautta meni kaiken kaikkiaan Meilahdessa sillä lailla, että välillä sain olla kotona. Moottoreita aina hoitavaksi kestää 3 viikkoa, että aletaan sudospäätellä elimistö ihan lurttuun. Vastustuskyky menee niin kuin miinuksen puolelle ja sitten pari päivää pidetään sellaisessa välitilassa ja sen tarkoitus olisi niin kuin löytää se pahis. Mä vertaisin sitä hoitoa, kun Osamaa haettiin kissojen ja koirien kanssa Kandaharin vuoristosta tuolla Afganistanissa juuri silloin, niin mä vertaisin sitä, että